Mä oon Noora Tanesiri ja mun laji on 100 metrin aitajuoksu. Mun lempinimi on Nolo ja se tulee Noorlotan ensimmäisistä kirjaimista, niistä molemmista nimistä. Ja itse asiassa saanut alkunsa siitä, kun mä olin nuori ja mä fanitin aitajuoksia Lolo Jonesia. Mulla on ollut paljon kaikkia erilaisia tärkeitä menestysjuttuja mun uran aikana, mutta ehkä tärkeimpänä on nuorten Euroopan mestaruus ja olympiavälierät. Mä oon harrastanut tosi kauan jo yleisurheilua. Mä oon aloittanut 8-vuotiaana ja nyt mä oon 27, eli 19 vuotta. Mä oon ollut Lumo-yhteistyössä mukana ihan alusta asti vuodesta 2012. Ja tää on ollut mulle tosi tärkeä tuki tässä matkan varrella. Ja mä uskon, että tästä on nyt myös tälleen olympiavuotena tosi iso apu. No tällä kaudella mä haluan olla olympiafinaalissa. Se on ollut mulle jo viimeiset 10 vuotta tavoitteena olla vuonna 2020. Olympiafinaalissa ja sitten taistella EM-mitaleista heti perään.